ja tuokin tippuu tuolta alun seinältä. Kyllä ei kukaan laita mitään. Kuunteletko sinä siellä? Pitäis laittaa kuule tuolta alun seinälle, kun tippuu. Tuossa siihen pihaan joku ajaa. Aina noita nulikoita käy tuolla pihalla vainettimassa. Miten ne on aina vailla? Miten sinä niille annat, kun ne aina tulloo pihaan? Jaha. Sieltä tuot tulloo joku aato. Aina näitä helkatin klappia kulkoo täällä pihassa. Miten sinä niitä aina otat? Miten ne sulle tuo kaljouko? Perkele minä oon sanonut, että tätä kaljoa ei juua saatana joka päivä tässä talossa. Minä on kuullut, että siellä on niitä suomenruottalaisia, kuule ne on niin työteliäitä ihmisiä. Ihan erilaisia kuin tuommoinen suomalainen paska, joka tie mitään kuin makkovo ja pierre. Perkele minä on 30 vuotta kahtona tuota saatanan nuomoa. Ei perkele onko pedolinun perse, eikä parane tuolla helvetin juomisella. Kyllä se on se nuopuri Kyllikkikin, kun se kertoo, että se on semmoisen suomenruotsalaisen miehen suona. On kuule niin mukava ja muu. Perkele nämä ovesti lenkottaa, saatana pysyy kuopi alettaa kiinni. Kyllä olisi paljon parempi semmonen suomenruotsalainen mies, niin se kuule, oi herran jumala, on niin työtelijätä, eikä tuommoisia saatanan patalaiskoja ja juoppoja. Iittakin on ruokkimatta perkele kulkoo jaloissa ja vaan, niin kun ei oo antoo kissalle ruokua, kun ukko ryyppee perkele kaikki rahaa. Ei helvetti, tästä tule mitään sinun kanssa. Kuunteletko nää? Minä pitäisi jonkun käydä sitä kissanruokoa kaupata hakemassa, mutta en minä saatana sinua laske. Mitenkä kävi sille meidän lottokupongille? Mitenkä? Häh? Muistatko mä hävitit perkele? Etkä tuonut kissallekaan ruokoa. Perkele, kun ei suutakaan mitään sua. Minä oon ollut molukkuvaa vailla vaikka kuinka monta kertaa, mutta kun ei seiso, ei kiinnosta. Kahtosit itse peiliin tuonne saatana turvan mätiin säkki. Hyi helvetti, minä lähden kuule naapurin Kyllikin ukkoon naimaan. Suomenruotsalaisilla seisoo aina, kun on Kyllikin kertonut, että on niin hyvä ukko sängyssä. Ei oo sinusta siihen, häh? Kuulitko? Tuossa on paskaset vaatteet pitkin lattiota. Miten sinä saat paskattuakin niitä vaatteita, kun saatana paitoa ei vielä pie? Oikein sinä vieläkään sitä paitoa piellä. Saathan meitä silmät piestää, kun naapurit kahtoo tonne mölömahalle kaljamahaan. Ei helvetti. Laita sinne paidan pielle. Aina pitää pastelta siellä saatana seinustolla. Ootko nää kissa ees ruokkimaan? Kuulitko? Äijä perkele! Jouko, kuunteletko nää? Tässä on nämä sinun kattilat. Perkele 30 vuotta sai saatana kattila hielahjaksi. Montako perkeleen puuraa minä on sulle kehtälä sulla kattilalla? Siinä on kattilas, pie matkassa. Tää helvettiä, paskahaisu, hyi saatana, mikä siellä lemuaa? Paskalattia, ootko saatana paskana lattialle? Jumalauta Jouko! Kyllä oli kaali puhe silloin, kun naimisiin mentiin. Kyllä luvattiin perkele kuut ja taivaat tähden. Kaikki. Sitten perkele piti tulla tämmöiseen saatana hörskää. Perkele, junakin hyvä, ettei olohuoneen läpi kulje. Missä se on se minun kartano, mikä sinä mulle lupasit? Saatana tämmönen paska rottelovua. Seinät kuotuu pialle. Ovet irtoo, perkele, osua ukko ees oven ruuvattua. Rotti
rottia kulkoo pitkin lattiota. Anne kissalle ruokoa rotiista. Saatana, saatana. Ei jumalauta. Ei nämä kiinni pysy. Ei vittu. Perkele kun tiilekin tippuu piipusta sisään. Saatana tätä rottelotaa. Mennä se muovi. Iskä pois jaloista, saatana, sinutakaan on mihinkään. Perkele ratkula. Yhtä tyhjän päivälle oot tuo Okko tuolla pihalla. Saatana, kun tönit nuo ratasiet pois. Vieläkö nää sillä pihalla oot, hä? Ollekko nää minnoo? Perkele, kuuntele tuokaan mitään, saatana. Ei ois saatana tarvita tähän mörskään tulla. Ois perkele mörkä, ois karta. Ja ois kissalle ruokko, mutta ei tuommoisen perkeleen matkaa piti lähteä. On se saatana tuokin kun tuos ajelo. Päistääkö se tuos on? Ei helvetti kun uskalla pihalle mennä, kun tiedä milloin se pialle tulloo. Samanlainen juoppo on kuin sinäkin ja vielä rattiin lähtö. Sinä onneksi joit se aatos, niin ei tarvii ennen lähteä rattiin. Sinä ei uskalla pihaankaan lähteä tästä menemään. Saatana nuo kylän juopat ajeloo miten ajeloo ja tiedä ikinä milloin se pialle kohahtaa. Kyllä on niin turvaton paikka tämä. Ei oo hetken siunoamaan rauhaa tiedä. Aina on jotain. Millä on kollia pihassa, milloin kulkoo junalat, milloin on rattijuoppoja ja perkeleen rottia.